Lehtilän koulua. Oliko joo, se poika? Se oli ainoa kansakoulu niin, Lehtilän koulu. Niin silloin. Niin. Ja oliko se vielä poikakoulun nimellä vai oliko se silloin jo sekakoulu? Ei, se oli, siellä oli siis alakoulu ja yläkoulu. Jaha. Ja sitten alakoulussa oli semmoisen Elina Nurmikivi siellä. Just. Opettajana. Ja yläkoulussa oli toi, no herra, että se hautakin tuossa. Voi herra. No sit seuraava vaihe tuota, sanotaan se, että... Oli Pieninen opettaja. Ulrikko. Ulrikko, Sitten semmonen juttu, että kun sun isäs myi maatilan, niin oliko se hänen kototilansa vai? Tai tuota... Kun se toisen tilan. Niin. Ei, se oli kun... Hän oli saanut sen semmoiselta vanhalta pojalta, kun... Minun isäni ja äitini otti sen vanhan pojan hoitaakseen kuolemansa asti. No, ja se antoi sen Aittoniemen tilan sitten palkkiin. Aittoniemen, missä se sijaitsi? Onko se on Selänneellä ja Sakaran rannalla. Tämä yksi sivu on kokonaan sitä Aittoniemen maata, josta nykyään on nämä Yrjökoskiset ja ketäs siinä on se nämä toivottavasti saanomistaa siinä on siinä. Siinä Saarenojaksi. Ei kun täällä Nikanteri. Saimin sisko, niin hän oli rakennuskonttorissa kirjanpitäjänä. Joo. Ja hän sitten asui siellä meidän kanssamme ja siellä hänellä oli niin kuin yksi. Joo. Siinä oli semmoisia vanhoja huoneita, ne oli suuria, keittiökin oli. Joo. Oikein iso sitten semmoinen keittiö. No sitten tuota, sä kävit tämän kauppakoulun ja sitkö sä tähän tuota, menikö sä Minä kävin siis semmoisen Lidenin kauppakoulun ensin. Niin. Ja sitten tuota, no jatkoista sitten, että mä tulin kauppaopistossa. Niin sitten. No kuinka se, sitkö sä aloit liikemieheksi niihin autohommiin vähän vai? Niin no, sitten mä menin sinne paloyhtiön konttoriin. Just, aivan oikein. Ja olin siellä sitten, en mä muista, mä olin aika kauan siellä. Ja, niin. Ja sitten sen Vesan kanssa, sen kanssa kulkin yläkauden läpi. Muistan. Ja hän ei täytyy sivuvaunu. 4 tuntia usein, melkein usein kotiin. No. Ja mun piti 8 mennä taas jo. Töihin se konttoriin ja... No muistaaks sitten, se oli sillä tavalla, että kun se siellä Paloheimoon lähdit, minkä sä sit menit? No nyt... Aloitko sä liikemieheksi? Ei, mä menin riihimäen autolaan, autoliikkeeseen, menin ensin siis automyyjäksi. Just. Ja sit mä... Silloin tuli nämä radiot kanssa, ensimmäiset radiot. Joo. Oli semmoinen löyve otta, semmoinen yksi iso lamppu tässä yhdessä, toisessa sivussa, siinä oli semmoinen pieni toinen. Ja sitten oli semmoinen torvi kova ääni, mutta sillä kuului oikein pirun hyvin sitten jo. Ja sitä minä myin ensin, vissiin satoja tottaleita, minä kulkin sitten. Minä ostin sitten sieltä, oli pikkuisen käytetty semmoinen teemalli Fordi, semmoinen viiksivuoti. Joo. Oli 2 viikista oli siinä, oli sytytys ja ne oli siinä tavalla näin, niin me otettiin tavallisesti aina yhteen ja kädestä tehtiin sitten, niin se oli sitten silloin niin... Se aikaisin se kysymys, mitä siihen sitten voi saada. Ja sillä minä sitten ajelin tota noin, ja taisin lähes pari vuotta sitten, mä pääasiassa myin niitä radioita. Mm. Mutta sitten tota noin, ja jäin niin kuin omaan
laskuun, niin kun minun isänin kanssa mentiin Helsinkiin ja vaihdettiin se fiksivolti sitten ihan uuteen. Ja mä sain uuden sitten fiksivoltin sitten. Ja mä rupesin sitten ilmestyneet isommat radiot, jo semmoisia laatikoita oikein isoja, ja niistä kuuluu tuon virus hyvin ja muitakin asemia, en muista mitä siitä nyt kaikkia kuuluu, mutta aika hyviä, se on hyvä kovaäänen ja kaikki. Mä ostin 40 semmoista radioa, se on tuolta Topennolta semmoisen, kenes tyttären mies se nyt oli sitten, perusti semmoisen radioliikkeen, en muista sen nimeäkään mitään. Kyllä. Minä rupesin tekemään sen kanssa, minä ostin 40 semmoista radioa ja sain 40% alennusta niitä. Ja sitten minä kiertään niitä ja minä myin ja sitten niitä, mitä ei se kauan kestänyt, olisiko se nyt vuoden tai olisiko mennyt vain puoli vuotta, minä olen ihan tarkkaan aikaa muista. No oliko sinun autoliikehommissa sitten vielä edelleen? Oli minä autoliikehommissa, mutta minä tein sitä autoja myin samalla, kun minä tiesin, niin autoja myin samalla sitten, pysyi monta autoa, uutta autoa. Esimerkiksi Heräjoellakin minä myin, se oli se ison talon isäntä, sillekin minä myin tota noin, ja sen sukulaisille ainakin monta radioa kanssa. No se oli Lahden autotalo vai mikä se oli siellä kanssa sitten? No sitten siinä tämä viimeinen homma. Sitten kun se Fordin myyntipäällikkö, Eversti Mortensen, minä tutustun siihen niin kauheasti, että se oli niin pirun hyvä tuttu, ja se otti aina yhteyttä sitten minulle. Ja sitten se järjesti mulle, sanoi, että jos sä haluat paremman paikan, niin nyt olisi Viipurin auto ja myyntipäällikön paikkaan. Että jos hän suosittelee, sä pääset sinne ilman muuta. No minä ajattelin, että se on varmasti hyvä paikka, että minähän, ja kun siellä oli semmoinen vanha johtaja sitten, niin siinä olisi ollut se pääasiassa se myynti jokana, niin kuin se olikin, mä menin sinne sitten. Ja se olikin, mä saisin koko se myynnin sitten hautumaan sitten sieltä. Ja mä rupesin kiertää siellä sitten ympäri maakuntaa siellä Viipurista, ympäri pitkin niitä pitäjiä ja alueita sieltä. Ja kyllä minä sitten kauppoja siellä olisin saanut kovasti, mutta ostajat oli kaikki semmoisia, että ei olisi maksanut mitään, ei saatan se kokeiltava, vaan ne auto ensin. No sitten mä keskustelin sen myyntipäällikön kanssa, mä sanoin, että mä olen tottunut tämmöiseen aukokauppaan, että autot olette sanotaan kokeiltavaksi, että en minä tämmöistä riskiä voi ottaa, että mitäs mieltä johtaja on siitä, että niin sanoin, että kun nämä on nämä sun ostajat, nämä semmoisia vähän ovelia kuulee, että niitä kanssa on aika tarkkana. Että ei me ruveta semmoista ennen, että muuten me ollaan konkurssissa kohta. Että nyt on joka ei sitten osta sitä näitä veitin ehdolla, niin ei voida mitään. No kyllä, että aina sitten tuli niitä semmoisiakin ostajia, jotka oli tosi ostajia jälkeen. Mutta se oli pääasiassa sitten tämmöistä, ja minä kyllästyin tähän semmoiseen, kun ei oikein tiennyt mitä tekisi sitten. Ja mitä uskooko yhtään tota. Ja minä sitten taas oli kerran se Yösti Mortensen, se myyntipäällikkö siellä Fordissa tuli taas sitten käymään. Ja nyt minä rupesin, kun se kysyi, että kuka sä oot tää pärjännyt. Niin minä sitten selitin sen, että minä pärjän eteen Karjala-miesten kanssa. Niin sanoi, että Lahdessa olisi nyt myyntipäällikkö ja tai oikeastaan johtajan paikalla. No minä sanoin, että sinne jos pääsee. Ja se otti yhteyden, sitten heti soitti sieltä sinne. Ja kun se oli semmoinen laaturin johtaja Helsingissä semmoinen, et sä muista sen nimen? Kyllä se on varmaan tuossa ylhäällä muuta. Niin, no se oli laaturin johtaja, että se on Helsingissä, siellä on se laaturin semmoinen suuri liike.
Ja se on vaan, tää on semmoinen bisnes sille, tää Lahden liike. Ja no sitten minä sanon täältä itseäni irti ja järjestin asiat sitten, että ja sitten se kassaneiti oli sitten, kun mä sain myydä, kun mä sain sitten, oli semmoinen sopimus, että mä saan siitä jonkun prosenttiin siitä myynnistä erikseen sitten ylimääräistä. Ja sitten se, me sovittiin sitten sen konttoripäällikön kanssa, että tässä oli yksi vanhempi neiti sitten hoiti sitä konttoripäällikössä. Ja että se hoiti, sitten kun tulee, että minun nämä luettavat, mitä minulla oli kauppoja tehty, sitten sovittu noin asiat, niin, että ne nimet, niin kun ne, niin mä saan sen sitten. Ja niin se lähetteli mulla sitä aina, niin mä sain sieltä pitkän aika sitten. No minkäs se sitten meni? No, sitten siellä Lahdessa, niin sitten kun sinne Lahteen meni. Ja, kun se oli sitten väkisin, se naapurin johtaja tahtonut, että mä olisin ottanut sen. Hän oli antanut ihan sen vaan, että mä saan maksaa silloin, kun mä jaksan. Ja minä en uskaltanut sitä juttua, mutta pelkäsin, että se olisi ollut vain suuri kunnia juttu, että ei tule mitään nimeen. Ja niin minä lopulta luovuin sitten. Ja sitten otti semmoisen kustelin, semmoisen ruotsalaisen lievan sinne ja johtajaksi. Ja sen piti sitä jatkaa. Eihän se jatkanut sieltä, että ne olisi se vuotta, kun se pani sen lähtöön sieltä sitten. Ja kun sen taas näin tullut toimimaan yhtään, se olisi vaan ottanut minun asiakkaani kaikki. Se kirppa joka päivä kiristi multa niitä, missä minulla on tehty alkutyö. Ja minä sanoin, että homma itse sanoin, että tuot maakunnasta ostajia, että niin minäkin olen tehnyt. Ja sitten se suuttui niin, että sitten ei tulla tänne yhteen, minä sanoin, että mä lähden sitten. Ja sitten tulin sinne, sitten menin sinne Mänttään. Niin. Ja siellä oli sitten silloin, että kun se, siellä oli se, että Mänttän niitä virtuaalioita ja päälliköitä, siellä sitten ne oli perustanut semmoisen yhteisen firman. Ja niiden piti sitten rakentaa, se oli, siinä oli kaikki piirteet, kun Fortier oli sanonut sitä myyntioikeutta ennen kuin olisi rakentanut sitä kaikki sen liikkeen, myyntiliikkeen ja korjaamon ja kaikki samaa. Ja sitä, no minä menin sen sitten ja kumiin ja sitten oli, se oli, ne oli vuokrannut sieltä yhden uuden suuren kauppiaan. Siellä oli ulkorakennuksia siinä ja sitten oli alakerras siinä kaupassa, oli siinä yksi semmoinen liikehuone, niin se oli sitten se myyntihuone, se oli niin kuin tilapäisesti sitten. Ja sitten se piti väärän aikaa, mutta kun ei siitä tullut mitään, niin ei se saanutkaan täysiä oikeuksia sitten liike. Ja niin minä sitten sanon siellä, että minä lähden pois kerran. Ja sitten mä sanon nyt sen irki niin ja järjestin kaikki asiat niin ja sitten, että mulla oli mennyt sitä siellä kerkinyt menee naimikin sitten. Joo, ja me pistettiin yksi rautatievaunu, tilattiin vaan ja tultiin sitten Riihimäkeen ja sitten, no mulla oli se paikka siellä Riihimäen, oli sitten jo vanhastaan tiedos, että ja mut se oli semmoinen mäki sitten siinä, ja somalalaiset kartanomistajat oli siinä rahoittajia ja tota noin, ja mut sitten me lähdettiin sitä pyörittämään siinä, mutta se mäkiperkele teki semmoista, että myytöntä oli yöllä omaa laskuunsa silloin tällöin sieltä autoon. Ja no, minähän sitten sanoin, että ei perustele, että tämmöistä ei tule juttu. Ja sitten se oli jostakin kautta mennyt Fordin, sen Fordin
johtajan tietoon. Se oli semmoinen tanskalainen mies, se puhuu semmoista kivaa tökötystä. Ja sitten yksi kausi kertoi, niin sieltä se johtajan sihteeri soitti mulle. Se Riihimäkeä sanoi, että johtaja haluaa, että nyt tänne Helsinkiin, että he edes halusi keskustella niistä Riihimäen asioista, että se on nyt jotakin, siinä on jotakin sekaannut. Ja no minä lähdin sitten vaan sieltä, sanon sille sitten, että minut on Holtiin kutsuttu sinne, niin sanoi, että kyllä hän sitten tietää, että on mitä vasta hän on sun kutsunut sinne, mä sanon, antaa nyt, että älä nyt kerro mulla mitään, että minä haluaisin tietää mitään etukäteen, että kun mä siellä sitten kuulen, mitä siellä on. Ja mä menin sitten ja siellä sitten yksi päivä istuttiin ja siellä tulkki sitten, kun se ei osannut puhua suomea. Siellä tulkki sitten koko ajan ja sitten oli mukana siinä ja me sitten keskusteltiin varsin laajasti sitten kaikkiasta Riihimäen asiaa. Ja sitten sanoi, että hän on tullut siihen johtopäätökseen, että minun pitää ottaa se liikenimi. Että se jää pois se mäki ja sitten pois sieltä, että mäki he panee mäen konkurssiin. Että se tulee kokonaan minun nimeeni sitten. Ja no, minä tulin sieltä sitten takaisin ja sitten mäihän sitten sanoin, että se on semmoinen tilanne, että ei ollut kuulemma. Olet tehnyt tää semmoisia ja semmoisia kepposia, että sanoin, niin tai joudut nyt jään sitten pois tästä liikkeestä kokonaan. Tää nyt, ne on se nyt tarjonnut. Ja samalla ne tarjosi monta Holtin osakkoita, 40 kappaletta sitten. Ne oli helvetin arvokkaita osakkeita. Ne oli sitten oikein sitten rahanarvoisia. Joo, ja sitten mä sain isältäni 40 000 rahaa. Silloin rahaa sitten, kun se oli sen talo, niin se antoi mulle se 40 000 ja minä ostin se, maksan ne osakkeet sitä sitten. Ja silloin se siirtyi sitten, kaikki siirtyi minulle sitten koko homma. Ja siinä lönttinä sitten siihen samaan kauppaan. No sitten minä ajoin, mutta sitten tämä mäki, se oli joka päivä siellä liikkeessä. Jumalauta, se aina koitti noljua ja puhua jotakin, että hän tekisi mulle pimeästi kauppoja. Ja mä sanoin, että minä voin lähteä sun kanssa minkäänlaiseen. Mutta sitten nämä päätetanonomistajat oli sitten, kun hän olisi menettänyt kaikki se, niin ne oli mennyt sitten, tai oliko niillä joku asiamies oikein, ne oli sitten Holtiin mennyt ja ne siellä sitten kauheasti puhui ja sieltä, että he rahoittaa sitten kansanomista sitä vielä ja että eikö, niin sieltä sitten lopulta tuli semmoinen ehdotus, että jos minä suostun ottamaan sen siihen alaisekseni, niin sen mäjen, niin ei heillä sitä mitään astaa, mutta se on minun, että tulee minun vastuulle. Joo. Ja niin se, niin, no, kun on nyt tuttuja kaikkia, niin sitten minä ajattelin, että ja minä siinä tehtiin kovat sopimukset, että minulla on yksin avaimet sinne liikkeeseen, ja hän rahoittaa sen sitten. No me pelättiin sitä sitten yhdessä, kyllä se, mutta Riihimäki on sen verran pieni paikka, että ei siellä pääse oikeastaan on kovin röyhymään. Joo. Sitten. Se oli vähän semmoista kun se juu kannattiin, olisi ollut ja syyä. Ja sitten minä sanon kerran, että varatuomari ja minä sanon, että kuva. Pelkäsin, että mitäs mieltä sä olet, että kun ei tää oikein hyvin mene, että niin sanoo, että hän ottaa sen nimi sen auton, että omaksi bisneksestä.
ja hän maksaa sinun pois sitten. Mä sanoin, mikä siinä sitten käy. Että penku vaan sitten. No mitä sitten rupesit? No, no. Sitten tuli se 38 vuosi sitten. Joo. Ja kun mä olin siis näitä laulut, sitten mulla oli se luutanki vakanssi sitten, sitten se oli vakinainen. Joo. Mä olin jo silloin sitten vakinaispalveluksessa luutanki vakanssilla ja minä sitten sotilaspiiristä keskustelista, niin ne sanoivat, että he ottaa sun sitten vakinaiseksi siihen tota noin, ja jos sä haluat. Joo. Ja mä sitten pääsin siihen vakinaiseksi sitten aluepäätiköksi siinä. Just. Joo, ja hoitin sitä suoskuntahommia siinä, että sitten sen Renko loppi alueen koulutuksen ja kaikki. Joo. Tää itse oli hommaa pirusti sitten siinä. Joo. Sitten se tuli semmoinen Karkkialla, että semmoinen Edelmanni tuli siihen sitten semmoiseksi niin kuin paikallispäällikö, siellä ei ollut mitään hommaa, se tuli kauppaa siihen itseensä. Se oli semmoinen rehevi väntikin. Ja se oli siinä sitten pitkän aikaisella, se oli välillä vähän muualla siitä, että se tuli ja minä sanoin, että se on ihan sitten minun muualla kuinka se, että minä hoidan kyllä tämän aluepäällikön tehtävä tuolta. Se varastohoitaja, mitä siinä oli, sit poikaosasto oli suoriskunnan poikaosasto ja mitä se sitten siinä hoiteli. Ja sitten tuli sitten sen Lopen kunnansairaalaan, sen alas se monttuun näissä, missä oli ennen siellä. Ja sen tuli tuolla Tampereelle, sen, ton, kun nämä sadevuone oli siellä säästöpankissa. Joo. Ja se oli sitten, Perttu oli sen, sieltä Tampereelta tämän sairaanhoitajan sisältä. Mm. Se tuli siihen sitten tämmöinen sairaanhoitajaksi ja ne, se Edelmanni rupesi sitten friiaan sitä. Jumala, se oli semmoinen riskinainen se. Joo, se rupesi sitä friiaan sitä tota noin ja sitten menikin sitten sen kanssa naimisiin myöhemmin ja siitä ja sitten ja mutta sitten se tuli loppujen lopuksi sitten tässä kertausharjoituksessa kutsuttiin 38 vuonna sitten kertausharjoituksiin. Ja sitten mä sen voisin sen homman sitten ja mä Turankissa kokoonnuttiin ja mä sitten kun ne miehet ja mä sit oli siellä, siinä oli tullut sitten Helsingissä semmoinen määrätty sitten sen komppajan päälliöksi silloin sen Lassila. Joo. Ja jos se tuli sinne Lopelle sitten ja tota noin ja sitten lähdettiin sinne Turehmiin, se oli perustamispaikka. Mut Lassila oli semmoinen se oli aina niin, kännis sitten ja se oli semmoista ja minä sitten olen sitten siellä tuli Ojalan Pentti tuli sitten vääpätiksi siihen komppaniaan. Ja sitten se veli oli semmoinen Eero-veli. Sitten se oli siellä sitten alikersantti, mikä se oli. No se oli sitten yöryhmäjohtajana siinä sen. Mutta siinä oli sitten, ja niin siinä se kun perusti, minä perustin sen siellä Turengissa sitten kaikki. Ja no minähän panin tuuleen siellä ja kaikki laitoin hienosti kaikki kuntoon ja siellä oli rautatievaunut oli valmiina jo siellä sivutaitiella. Me lastattiin suotaan se koko komppania sitten ja, sinne. Joo. Ja sitten kun se oli valmis, me ilmoitettiin Hämeenlinnaan. Reunanen oli sieltä sotilaspiirin, kapteeni Reunanen oli se ensimmäinen sotilasohjaaja siellä. Ja se oli sitten sen bataljoonan komentaja. Ja ilmoitettiin Reunaselle ja sitten sieltä oli tullut sitten kannakset, että nyt tarvitsisi kiireellisesti yksi
komppania saada siis ne, että Suman kylä on nyt jo puhdas, että sinne pitäisi miehittää se ja kiireesti laittaa linnoitosta kivijesteitä. Ja pelkällä siitä oli sitten heti sitten seuraavan päivänä sellainen määräys, että kun se on valmis siellä se komppania valmiina, niin me pantiin veturi eteen ja sitten lähdettiin Summalle kylään, että mikä ei se oli tuo, mikä Pirun asema se oli tuo, onko se Saunajoki tai mikä se oli, se oli sitten se lähiasema siinä. Niin me painettiin sinne ja suoraan purettiin ja painettiin sinne ja miehitettiin sitten se komppania. Ja se koko sen toki, koko pataljona tuli samalla sitten. Ja miehitettiin sen ja sieltä tuli sitten Seisertin kartano oli siinä oikealla, sen tien oikealla puolella. Kahdekas komppania meni sinne ja me oltiin tien vasemmalla puolella seitsemäs komppania. Ja sitten oli Tehevis, yksi kolmas komppania ja siinä oli kaksi valettua oikein punkkeria semmoista siinä tien kahden puolen. Ja joo, me pantiin siellä kuntoon ja jouduttiin heti sitten tämmöinen rinnatuspöytä. Siellä oli siellä, koska etukäteen oli suunniteltu jo ne kivijesteiden paikat, oli merkitty sinne ja niin siellä. Sitten kaikki heittiin vaan kivimiehet, porukas, ketä siitä rytmitettä löytyi, ja ampuu, niin siellä oli pyrollisia kallioita sitten siellä, niin niistä ammuttiin sitten perkele. Semmoisia paukkuja tehtiin, että pantiin 200 kiloakin tyvän niistä. Ja tämä lauta, koko maailma oli kiviä täysin. Ja niitä sitten hevosilla vedettiin niitä kiviä sinne ja kaivettiin läpi ja tehtiin se ristiin se kiviä, että se oli aika perkele ja leveä. Muista kuinka monta metriä. No jatkuuko se sitten sotana se olotaa no, sitten? Joo, se jatkuu. Niin. Se jatkettiin sitä linjoitustöitä vaan jatkuvasti niin kauan. Niin. Ja sitten kun se meni se risarekseen, kun ne sieltä ryssät hyökkäsivät niin. Sitten, niin silloin alkoi sota. Joo. Niin silloin se oli miehitettiin kaikki. Joo. Ja kaikki oli, he on vaan kovilla ammuttiin enää sitten, joo. No sitten tässä, kun mä nyt tiedän tämän sitten sotaa ja sen jälkeen, niin oliko sä nyt sitten siinä armeijan palveluksessa sitten siihen 47 saakka? Oli. Joo, koska joo, no, sitten aloit sotoa. Joo, oli sitten rintamalla komppanipäällikkönä. Joo. Ja sitten, silloin sitten 41 vuoden loppupuolella, silloin kun mä halvotun, niin siihen asti mä olin siellä rintamalla. Ja mä olin sitten pataljoon komentajalla se, mutta mä kerkinyt kun runsaan kuukauden olen siellä, kun tuli se semmoinen tehtävä, että kun ryssät laski sakemaan, niin tylittäisiin Sekesassa, niin me jouduttiin sitten yhtenä yönä, koko yö marssittiin ja suotahan etulinjaa. Ja siinä kaksi vuorokautta hyökättiin sinne sitten ennen kuin saatiin se uuden. Sä puhuit siitä voimalaitoksen taistelusta silloin. Niin. Niin montako siinä venäläisiä kuoli siinä? Oliko jotain 150 vai? On. Joo, siinä oli jo 150. Ja sitten te saitte vangiksi kuinka paljon? Niin, me saatiin siinä, oliko se nyt, 47 vankia. Joo. Ei kun 147 niin. Ja 50 vankua suurin piirtein. Niin. Joo, siinä. Kun se oli, tässä jätiin ne vankit siinä, kun minä hyökkäsin sitä vähän sitten tehtäväkseen, kun semmoinen kapteeni Äijälä Ypäjältä, niin se yritti sitten, kun minä olin ollut 4 vuorokautta etulinjassa jo,
edetty siis Tuulosjoelta Aumuksen kaupungin kautta Laakuksen panssarijoukot meni edelle ja me mentiin reservipäin perässä autoissa koko ajan. Ajettiin Syvärin rantaan Jäntevakan kylään, sinne voimalaitoksesta on 4-5 kilometriä ylemmäksestä sitä Syväriä. Ja sieltä seuraavana aamuna puoli kuudelta otettiin Syvärin syöksyveneellä ylitys. Ja siitä painettiin suoraan mettien läpi niin, että me sitten tultiin se voimalaitoksen ja sitten Syvärin kaupungin välille, kun linssä se sähkölinjaa pitkin kulki tie sitten. Että tämä sinun tuomios tästä, niin koska se tuli täytäntöön tästä asekätkennästä sitten, niin se oli se puolen vuoden, koska se oli se tuomio. Niin, se oli 6 kuukautta. 6 kuukautta, niin. Joo, se niin. Tuli. Onko se Tivolan se leikki, mistä se on se tuomio? Oliko se sen 47 jälkeen vai ennen sitä? Se oli ennen sitä. Niin ennen. No, se oli jälkeen, vielä Arvea palvelu. Mutta sodan jälkeen, se oli niin juu, kyllä. Ei, se oli ennen sitä, mutta Tivola kai, se on se sanomalehti leikki, missä se luetaan. Ja sitten me jouduttiin, minä joudun ja sitten kentällimäärä Karhu, me kaksi matvoisen palattissa saatte tuomiota, julistettiin siellä Helsingissä. No juu, sitten on asia selvä. Nämä oli ne, mitä mä halusinkin. No.